Kiitos, kiitos, kiitos. Tosi upeaa, että joku toivottaa mut sisään silleen, että ihan oikea toimittaja. Kiitos. Onko se hengissä? Yes. Okei, eli tosiaan mut pyydettiin tänne puhumaan, kun tässä nyt on tehty tällaista animeharrastajien identiteettityötä, jos sanotaan tälleen tosi hienosti, niin koko tämä aamu- ja iltapäivä, niin äskeisessä ohjelmassa, jos puhuttiin ikään kuin, koneista tutkijan näkökulmasta ja tästä harrastuksesta tutkijan näkökulmasta, niin nyt sitten siirrytään muun muassa koneissakin nähtyjen vieraiden, eli journalistien näkökulmaan tästä meidän hienosta harrastuksestamme. Ja mä oon tosiaan ammatiltani toimittaja, mä oon tällä hetkellä Suomen tietotoimistossa ulkomaan toimittajana, ja on siinä sivussa sitten ehtinyt tehdä työtä myöskin Desu-tapahtumien tiedottajana nyt 4 vuotta. Ja eli mulla on ikään kuin näkemystä kolikon molemmista puolista, niin kulunut ilmaisu kuin se onkin. Eli näen tapahtumat sekä kävijän tai järjestäjän, että sitten toisaalta myöskin tiedottajan, että sitten vielä journalistin näkökulmasta. Ja tässä esitelmässä mä muutaman aika kärjistetyn tapausesimerkin kautta haluan käydä vähän läpi sitä, että miten valtavirran medialla on tapana käsitellä suomalaista anime- ja mangaskeneä tai yleensä japanilaisen popkulttuuriharrastusta. Ja suurin osa näistä mun jutuista on, tai siis kaikki mun jutut, joita mä tässä teille esittelen, niin ensinnäkin ne on valitettavasti ihan niin kuin sen takia, että haluan säästää aikaa, niin ne on printtimedian juttuja, ja sitten toisekseen mä oon itse sanomalehtitoimittaja taustalta, niin että valitettavasti televisio ja radio jäänyt tässä pienen lapsipuolen asemaan tässä esitelmässä, mutta toisaalta, jos tämä mun ultimaattisen Burger Queenin urani jatkuu vielä, ja mä joskus teen väitöskirjan, niin ihan hyvin saattaa olla, että se on sitten joku, koska mä nyt tällä hetkellä gradussani harhaudun televisiotutkimuksen puolelle, niin voi hyvinkin olla, että sit se käsittelee esimerkiksi hyvin mielenkiintoinen olisi tämä Yleisradion Otaku-niminen makasiiniohjelma, joka Yle Teemalta tuli tässä 2003 muistaakseni. Mutta anyway, aloitetaan pienellä historiakatsauksella, että anime ja mangahan Suomessa on harrastettu about 30 vuotta, jotkut kaulapartaskifisedät vielä aikaisemminkin, mutta ja sitten niin kuin valtavirran mediassa, niin animesta ja mangasta on kirjoitettu suomalaisena ilmiönä noin vuodesta 2002 lähtien. Ja TVC radiossa suunnilleen samalta aikakaudelta, eli meillä on noin 10 vuoden ajalta kasa juttuja. Ja meidän oma media, eli tällä hetkellä 2 aikakauslehteä, niin meillä on ollut, animelehti on ollut olemassa vuodesta 2005. No, millaisia juttuja tässä 10 vuoden aikaan sitten on saatu aikaiseksi? No, ensinnäkin siellä on tapahtumareportaaseja, eli toisin sanoen toimittaja kipi menee tapahtumaan, ottaa siitä kuvia, haastattelee kävijöitä ja kertoo sitten lukijoille, että mitä ne missasi. Ja sitten on ilmiöjutut, joissa pyritään yleensä pääsemään tämmöisen niin kuin trendin vähän pintaa syvemmälle ikään kuin, ja sitten on henkilökuvat, henkilöhaastattelut, joissa nyt sitten puhutaan kiinnostavan tyypin kanssa ja kirjoitetaan siitä, että miksi se tyyppi on niin upea ja kiinnostava. Ja sitten tietysti on näiden kaikkien vapaavalintaisia yhdistelmiä. Ja aloitetaan ehkä tästä niin kuin kaikista helpoimmasta ja selkeimmästä esimerkistä. Eli tässä on tapahtumareppari viime kesän Desukonista. Valitettavasti skanneriteknisistä syistä ei mahtunut koko sivu ja sen kuva tuohon tiedostoon, joten pahoittelen siitä. Mutta joka tapauksessa tässä on siis Etelä-Suomen Sanomien viime kesän Desukon reppari. Ja näissä niin kun varsinkin Desukonin kautta on tullut huomanneeksi sen, että näissä tapahtumareppareissa yleensä on aina ne samat asiat. Siellä kiinnitetään aina samoihin asioihin huomiota, että siellä on valokuvissa on, ja itse asiassa tämä oli siinä mielessä poikkeus, että tässä oli jopa kunniavierasohjelmasta valokuvaa.
Mutta yleensä siellä on niin kun pääkuvana on joku värikäs cosplay-asu ja sitten pienemmissä kuvissa jotain joko cosplayaajia tai muuten vaan hassun näköisiä nuoria. Sitten siellä tekstissä kerrotaan siitä, että Lahti on jälleen kerran täyttynyt japanilaisen popkulttuurin harrastajista. Ja sitten siellä joko Antti tai Jussi tai minä sanoo jotain semifiksua, että joo, on tosi kiva, kun meillä on täällä Desukon, ja joo, että ei me juoda yhtään viinaa ja ollaan tosi kiltisti, vaikka me näytetään tosi hurjilta, et cetera, et cetera, et cetera, ad infinitum. Ja sitten siinä niin kuin päivitellään sitä, että onpas nyt jännää ja värikästä. Ja sitten toinen mahdollinen esimerkki on henkilökuva. Tässä on vuodelta 2006 muistaakseni keskisuomalaisesta cosplay-harrastajan haastattelu. Ja näitä juttuja näkee tosi paljon esimerkiksi just keskisuomalaisen tai Turun Sanomien tyyppisten maakuntalehtien joko nuorisosivuilla tai sitten vaikka niiden sunnuntailiitteissä. Ja ne on siitä tietyllä tavalla niin kuin NS-perusjuttu, että näissä voisi tuon cosplayn tilalla olla mikä tahansa muu vähän erikoisempi harrastus, vaikka kalliokiipeily tai crossfit tai mikä tahansa muu harrastus. Ja näissä varsinkin siis anime- ja manga-harrastajien haastatteluissa on siinä mielessä mielenkiintoista, että niin kun toimittaja lähestyy haastateltavaa sen takia, että toimittajan mielestä tämän tyypin harrastus on jollain tavalla erikoinen ja siksi kiinnostava. Ja sitten tässä tekstissä haastateltava itse taas pyrkii kelaamaan sen toisinpäin, että ei, että niin kun tämä on ihan tavallista. Niin kun esimerkiksi tässä jutussa tämä Vanamo Heikkilä vertaa cosplayta jääkiekon kaltaiseen välineurheiluun. Cosplay-harrastajat voi olla tästä vertauksesta ihan mitä mieltä tahansa, mutta mä en siihen puutu. Se on mielenkiintoinen tämmöinen dynamiikka, mikä näissä jutuissa menee yleensä sen perusteella, että haastateltava yrittää kaikin keinoin kertoa, että itse asiassa mun harrastuksessa ei ole mitään ihmeellistä, tämä on tosi tavallista. Ja toimittaja on sitten silleen, että mut kun sä pukeudut japanilaisten piirrettyjen hahmon näköiseksi, että eikö tämä nyt kuitenkin ole jollain tavalla vähän erikoista? Ja sitten siihen, että yleensä kun kysytään niin kun haastateltavilta ja mihin niin Madukin tässä jo viittasi, että miksi se Japani niin vetää mukanaan, niin niitä kysymyksiä kysytään yleensä ilmiöjutuissa, jotka pyrkii, kuten mä tuossa aikaisemmin sanoin, ilmiöjutuissa pyritään yleensä pääsemään jonkun ilmiön pinnan alle. Niissä on yleensä useampia haastateltavia harrastajia, joku tutkija tai joku asian perehtynyt toimittaja saattaa lausua pari tosi fiksun kuulosta sanaa. Ja tämä nyt ei ole niinku mikään paraatiesimerkki ilmiöjutusta. Tämä on jo edesmenneestä Tampereen kaupunkilehti Torista. Cosplay-juttu. Sieltä ehkä joku saattaa tunnistaa tuolta yhdestä kuvasta Q-eturautin. Ja tällaisia juttuja on myöskin tosi paljon esimerkiksi sanomalehtien sunnuntailiitteissä, ja aikakauslehdet tekee näitä kanssa aika paljon. Ja mä oon huomannut, että mulla ei ole tästä mitään vankkaa tieteellistä numeraalista dataa, mutta mulla on sellainen perstuntuma, että jostain syystä joko erityisesti cosplay-harrastajat ja toisaalta sitten lolita-harrastajat jostain syystä niin kun päätyy näiden ilmiöjuttujen aiheeksi. Et esimerkiksi se, että jos Yhteishyvä tai Helsingin Sanomien sunnuntailiite tekee Lolitasta moniaukeamaisen ilmiöjutun, niin se on mun mielestä sinällään niin kun ihan kiinnostava ilmiö. En tiedä miksi. Tietysti voi veikata, että se on nämä hassusti pukeutuvat lapsukaiset, jotka sitä huomiota vetää peränsä, mutta en koskaan voi olla siitä täysin varma, joten en sen enempää sen syihin mene. Ja nämä yleensä on nämä niin kuin kaikki perusjutut, kun tämä valuu tämä mikkiständi koko ajan. Anyway, tämän tyyppiset perusjutut, niin kuin henkilöjutut, tapahtumareparit, ilmiöjutut, ne on yleensä ihan asiallisia ja ei niissä, niin kuin, että totta kai ne jollekin tosiburgerille on hirveän niin kuin pelkistettyjä ja yksinkertaistettuja, niissä vedetään mutkia suoriksi. Mutta sitten on myöskin niitä tapauksia. Anteeksi. Joissa tästä päästään sitten niin kuin niihin tapauksiin, joissa
1000 ihan mielettömän hyvää juttua ja 100 kohtuullista juttua hautautuu sen alle, että pari toimittajaa, pari juttua onnistuu olemaan kaksoisnaamapalmun arvoisia. Ja näitä esimerkkejä meillä on nyt Suomen animeskenestä kertynyt 10 vuoden aikana 3. 2003 toukokuussa Dragon Ball -pedofiiliskandaali, jonka vanha homot vielä muistaa. Ja pahoittelen muuten näitä joitakin lehtijuttuja, nämä kaikki alleviivatut sotkut on mun kandimateriaalista. Ja joten niin ne on sitten myöskin sen näköisiä, että siellä on joku käynyt tuhertelemassa pikkumerkintöjään. Joka tapauksessa siis 2003 toukokuussa väiteltiin siitä, sisältääkö Dragon Ball pedofiliaa ja onko se haitallista. Sitten en muista, mihin aikaan vuodesta tämä tapahtui, ja pahoittelen, että minulla ei ole tämän uskomattoman journalistisen spektaakkelin otsikkosivua. Mutta sitten 2005 Helsingin Sanomien kuukausiliite julkaisi uskomattoman journalistisen spektaakkelin nimeltä Pokemonista pornoon, jossa käsiteltiin anime- ja manga-harrastusta Suomessa melko mielenkiintoista näkökulmasta. Ja sitten tuorein esimerkki tällaisesta jännyyksistä löytyy kesältä 2011. Turun Sanomien Extra-liite julkaisi tämän nimisen jutun Animekonista. Ja tämäkin sitten taustaltaan aiheutti, josta erinäisistä suunnista kuului ulisevaa ääntä. Ja näitä kolmea journalistista taidon näytettä yhdistää se, että niissä japanilaisen popkulttuuriharrastus nähdään jollain tavalla turmelevana, vaarallisena ja perverssinä, ja painosanalla perverssinä, koska jostain syystä näissä jutuissa kaikissa keskitytään japanilaisen popkulttuurin erottisiin sisältöihin ja pidetään niitä jollakin tavalla niin sanottua tervettä seksuaalisuutta häiritsevinä. Ja mun mielestä näiden juttujen paikalla on ihan hyvä pysähtyä jo cosplay-luennon aikana ainakin mainittuihin larppaajiin, jotka oli siis 90-luvulla tämmöinen vastaava uusi ja outo harrastajaporukka. Ja larppaajista kirjoitettiin hirveän määrä lehtijuttuja, ja larppaajia pidettiin toisaalta tämmöisenä kiinnostavana underground-harrastuksena, toisaalta siitä jopa tehtiin vähän trendiä. Oli muun muassa yksi Yleisradion televisiosarja, joka käsitteli larppaajia. Mutta sitten toisaalta larppausta pidettiin todella haitallisena ja turvelevana harrastuksena, joka sekoittaa Suomen nuorison todellisuuden tajun ja uskonnollisen kehityksen. Ja seksistä nyt ei larppauksen yhteydessä mun tietääkseni ihan hirveästi puhuttu, mutta yhtä kaikki tässä on kyseessä mun mielestä vähän samanlaisesta ilmiöstä. Et se esitetään tosiaan yhtä aikaa kiinnostavana ja jännittävänä, mutta sitten toisaalta jotkut yksilöt sitten haluaa kiinnittää huomiota tämmöisiin epäilyttäviin ja epäsosiaalisiin piirteisiin harrastuksessa. Ja ihan samalla tavalla suomalaisessa mediassa on 70-80-luvulla käsitelty esimerkiksi punkrockia ja metallimusiikkia. Et esimerkiksi mun mielestä äärimmäisen herkullinen keissi on tämä, kun Sex Pistols oli tulossa keikalle Suomeen, ja sitten Helsingin Sanomien kulttuuritoimittajat ääniväristen kirjoittavat mielipidekirjoituksia siitä, kuinka tällaista saastaa ei tule Suomenlahden näille puolille laskea. Eli tässä on kyse ehkä vähän isommasta ilmiöstä. Jos halutaan siis tiivistää sitä, että miten 10 vuodessa suomalaisesta japanilaisen popkulttuuriharrastuksessa kirjoitetut jutut voisi jotenkin summata, niin ne voisi aika hyvin tiivistää siihen, että hyvin kaavamaisia juttuja, jotka toistaa samoja teemoja vuodesta ja ilmiöstä toiseen. Ja tähän on monta syytä. Ensinnäkin toimittajien rutinoituminen ja kiire. Ja tämä näkyy erityisesti näissä tapahtumareppareissa, että sieltä tulee aina, joka kesä esimerkiksi Desukoniin tulee eri jamppa tekemään sitä juttua, ja se ei ole ehkä välttämättä ihan hirveästi ehtinyt perehtyä siihen aiheeseen, joten
tai se ei ole niin kuin esimerkiksi ehtinyt lukea, että mitä Etelä-Suomen Sanomat on kirjoittanut aikaisempina vuosina Desukonista, tai että ei ole yksinkertaisesti aikaa ideoida uusia näkökulmia niihin vuodesta toiseen toistuviin juttuihin. Ja se sitten johtaa siihen, että se jamppa kiinnittää huomiota tasan niihin asioihin, mitkä hänelle ovat uusia, vaikka ne konikävijöille tai lehden lukijoille alkaisi olla jo aika tuttua kauraa, koska ne on niin kuin joka vuosi lukeneet sen saman jutun siitä samasta tapahtumasta. Tässä tietysti niin kuin on ongelmana myöskin se, että sanomalehti on sellainen väline, että se palvelee, sen on palveltava niin kuin mahdollisimman laajaa yleisöä. Et sanomalehti jutun pitää pystyä lukemaan 9-vuotias ja 99-vuotias. Ja tämä sitten johtaa siihen, että vaikka se niin kun jutun tekevä toimittaja olisi itse kuinka tulenpalava otaku ja haluaisi kirjoittaa jotenkin tosi syvällisen jutun esimerkiksi nyt vaikka Desukonin kunniavierasohjelmasta ja haluaisi päästä haastattelemaan kunniavieraita tai jotain tällaista, niin todennäköisesti se ei onnistu yksinkertaisesti sen takia, että sitten niin kun ne kliseiset Pihtiputaan mummot ja Tauno Tavikset ei välttämättä saisi siitä niin paljon irti siitä jutusta kuin mitä sitten niin kuin ehkä joku semmoinen niin kuin Olli Otaku, joka lukisi sitä juttua, ihan se jes kerrankin jotain hyvää meille. Sitten osa ongelmaa, joka liittyy niin kuin toisaalta tähän kiireeseen ja siihen, että ei ehditä ajattelemaan niitä uusia näkökulmia, on semmoinen ilmiö, jota sanotaan kehystämiseksi. Ja se käytännössä tarkoittaa sitä, että ennen kuin toimittaja lähtee juttukeikalle, se miettii etukäteen mielessään, että minkälaisen jutun se siitä jutusta tekee, että mitä asioita se siihen valitsee. Koska pohjimmiltaan journalismissa on kyse siitä, että valitaan valtavasta asioiden määrästä ne, mitkä on toimittajan mielestä olennaisia, ja painetaan ne sinne juttuun. Ja tuommoinen kehystäminen on... Se on toisaalta aika välttämätöntä, varsinkin silloin, jos tekee samasta aiheesta samantyyllisiä juttuja vuodesta toiseen. Sitä on pakko käyttää, koska se yksinkertaisesti säästää paljon aikaa ja vaivaa. Mutta siinä on valitettavasti myöskin se vaara, että silloin ei ymmärrä katsoa sen valmiiksi lukitun näkökulman ulkopuolelta niitä asioita, mitä siellä mahdollisesti voi olla. Ja tässä tullaan niihin ongelmiin. Ja se mun mielestä näkyy... En tiedä, teistä varmaan kauhean moni ei ole sitä Pokemonista pornoon spektaakkelia itse lukenut, mutta niin kuin siinä jutussa mun mielestä hienosti näkyy niin kuin se, että toimittajalla on valmiiksi rajattu, valmiiksi mietitty hyvin tiukka näkökulma ja hyvin tiukka näkemys siitä, että millainen tästä jutusta tulee, ja se näkemys lähtee ikään kuin viemään sitä jopa loukkaavaan ja haitalliseen suuntaan sitä juttua. Ja tietyllä tavalla tämmöisen näkökulman lukkoon lyöntiin välillä kuuluu myöskin se, että yksinkertaisesti niin kuin aliarvioidaan sitä käsiteltävää ilmiötä tai sitä ilmiötä edustavia ihmisiä. Tätä onneksi näkyy hyvin harvoin nykyään, että se on ehkä enemmän tämmöisten niin kuin eläkeikäänsi lähentelevien kulttuuritoimittajien ongelma, joiden mielestä mikään, mihin liittyy sana nuoriso tai alle 45-vuotiaat, ei oikeasti voi olla kulttuuria, joten siihen ei voi suhtautua vakavasti. Mutta tätäkin niin kuin toisinaan ilmenee. No, mitä tällaisella sitten voi tehdä? Kannattaako sille edes tehdä mitään? Voiko yksittäinen pieni ihminen vaikuttaa siihen, mitä esimerkiksi Helsingin Sanomien kuukausiliite saattaa haluta kirjoittaa? Mun mielestä voi. Ensinnäkin voi ihan yksinkertaisesti vaatia parempia juttuja, lähettämällä asiallista ja hyvin perusteltua palautetta, koska sitä oikeasti lehdissä luetaan ja sitä halutaan lukea. Koska totta kai sitä niin kuin Suomi24.fi:ssä ja jossakin anonyymeillä keskustelufoorumeilla niin kuin semmoista niin kuin lokaa syydetään, mutta se, että oikeasti tuohtunut lukija näkee sen vaivan, että lähestyy lehteä ja perustelee, että miksi teidän juttunne oli niin perseestä, että mä sylkäsin aamukahvini sen päälle. Niin mä arvostan tällaista toimintaa. Ja sitten ihan niin kuin se, että jos pyydetään esimerkiksi juttuun haastateltavaksi, niin
mun mielestä on täysin korrektia kysyä etukäteen, että millaista näkökulmasta se juttu tulee, ja ehkä niin kun, jos rupeaa kuulostamaan siltä, että no hei, että tämä nyt on tehty aika monta kertaa jo aikaisemminkin, niin kohteliaasti ehdottaa sille toimittajalle, että no, et en mä nyt oikein tiedä, että onko tämä joku Naruto enää niin kuin mikä ihan hirveän kova juttu, että jos tehtäisiin vaikka Juniperstä tai mistä tahansa muusta, että niin kuin, et voi ehdottaa, ja niin kuin toimittajien kanssa voi käydä järkevää ajatusten vaihtoa, ja sitten toisaalta, että jos toimittajat nyt tuommoisesta loukkaantuu, niin se on niin kuin mun mielestä niiden ihan oma moka sille, että ei ymmärrä sitä, että haastateltava usein on sen oman alansa asiantuntija, vaikka jotkut toimittajat välillä toisin haluaisi ajatella. Ja sitten myöskin se, että sit kun se juttu tehdään, niin haastateltavalla on oikeus pyytää omat sitaattinsa ja se juttu nähtäväksi etukäteen. Totta kai toimittaja voi olla sitä antamatta, se on niin kuin journalistien oikeus toisaalta, mutta sitten toisaalta niin kuin mun mielestä sekin on ihan korrekti, että edes ne omat sitaattinsa saa tarkistaa väärinymmärrysten varalta. No, jos kaikesta tästä hienosta kommunikaatiosta huolimatta käy sitten niin, että se juttu julkaistaan ja se on jostain syystä teidän mielestänne törkeä, harhaanjohtava tai siinä on virhe, niin kannattaa ja mun mielestä pitää aina vaatia oikaisua ja perustella se, että miksi se pitää se oikaisu sinne laittaa. Tai jos sitten loppujen lopuksi mennään niin törkeisiin asioihin, että on kyse harhaanjohtavan tiedon levittämisestä tai jollain tavalla vahingoittavan tiedon levittämisestä, tai kunnianloukkausasioista, niin sitten on olemassa semmoinen elin kuin julkisen sanan neuvosto, johon voi valittaa. Tai sitten voi tietysti mennä käräjillekin sen asian kanssa. Mutta mä haluan muistuttaa myöskin sitä, että tässä on nyt kuitenkin niin kuin tämän kaiken varoitusmylläkän, minkä teidän niskaanne juuri vuodatin, niin siitä huolimatta, niin kuitenkin 10 vuoden aikana onnistutte tekemään 3 huonoa juttua. Et asiat kannattaa myöskin laittaa niin kun asioiden mittasuhteet kannattaa aina pitää mielessä. Ja koska 3 ylilyöntiä ei todellakaan tarkoita sitä, että joka ikinen toimittaja olisi pahan suopa ilkeä, tai että niin kun kaikki Suomen animeskenestä julkaistut jutut olisi jonkun illuminaatin ja reptiliaanien niin kuin maksamaa lokauskampanjaa. Ja kuten aikaisemmin huomautinkin jo, niin kyse on myöskin toisaalta siitä, että valtavirran tiedotusvälineillä on tapana, koska ne edustaa valtavirtaa, ne on hyvin konservatiivisia ja niillä on tapana sen takia käsitellä tiettyjä asioita tosi konservatiivisesta näkökulmasta. Niin kuin kaikkea muutakin kuin japanilaisen popkulttuurin harrastamista, oli se sitten larppaajia tai graffittikulttuuria tai ihan mitä tahansa. Ja myöskin ne ongelmat, mitä mä tässä äsken luettelin, niin ne ei koske japanilaista popkulttuurista tai nuorisokulttuurista kirjoittamista, vaan ne koskee journalistista työtä yleensä. Mutta mä oon nyt höpissyt tässä jo ihan reippaasti yliajalle, joten kiitän teitä kaikkia. Ja mä olin siis tosiaan Anna Rantasila, olen varmaankin jatkoille myöskin tavattavissa, jos haluan kysyä jotain, mutta nyt voi myöskin kysyä vielä, kun meillä tässä on ihan reippaasti aikaa. Okei, no hienoa, meillä on toinen mikki siellä, mutta mun täytyy kysyä nyt ensin, että kun tuossa pari vuotta sitten Oulussa Omakessa nähtiin tämmöinen jännä pieni skandaali, että jos joku ei tiedä, niin siellä oli siis kyse siitä, että joku paikallinen sankari olisi mennyt ottamaan vähän kuvia Hameittonalta cosplay-tytsystä, ja sitten siinä vaiheessa, kun asia tuli julki, niin he koitti hyssytellä sen hiljaiseksi, kun eräskin Jussi Kari sen asiasta blogasi, niin siitä syntyi hirveä paskamyrsky, ei siitä, että näin oli tehty, vaan siitä, että joku kehtasi sanoa sen ääneen. Niin luuletko sä, että onko tällä mitään merkitystä siellä, että on niin lehdet tehnyt jonkun verran paskajournalismia, että onko sillä vaikutusta siihen, että jengi suhtautuu kaikkeen julkisuuteen vähän sillä, että kädet pystyyn, että ei, kiistetään kaikki?
No, kyllä toi kuulostaa siis toisaalta, niin kuin yhdessä noista slaideista luki, niin tietääkseni siis toimittajan ammatti on Suomen toiseksi vihatuin ammatti heti puhelinmyyjän jälkeen. Ja sille kunnia kuuluu niin kuin kaikenlaiselle lööppijournalismille ja myöskin niin kuin, sit toisaalta mä veikkaan, että myöskin niin kuin tämä kuvailemas keissi, josta sitten tosiaan nousi hieno paskamyrsky ja se itse asiassa myöskin nostettiin esille tämä keissi tuossa Turun Sanomien jutussa, mikä mulla oli esimerkkinä. Niin kyllä mä veikkaan, että se niin kuin varmasti vaikuttaa ihmisten mielikuvaan julkisuudesta. Kyssäri sieltä. Aloitamme. Nyt kannattaa kysellä paljon, koska tämä on päivän viimeinen ohjelma, ja tämän jälkeen on edessä vain eeppinen loppushow. Niin, mä oon kossaajana itse tuli nyt mieleen tuossa, että kun Aamulehdellä oli viime vuoden Drakonista juttu, niin tuntui, että ne meni sinne vaan niinku ihan sinne etupihaan, etti ne niinku kaikkein halvimmilla materiaaleilla tehdyt kossit, ja sitten kyseli niiltä, että mites tää, niin että siitä tuli... Sitten kossaamisesta tuli niinku siitä varmaan ulkopuolelle semmoinen kuva, että, niinku, että kirpparivaatteillakin, että kirpparivaatteilla mennään aina, että kossaaminen on just tämmöistä kierrättämistä, mitä se niinku voi olla myös, mutta se oli vähän semmoinen kapea näkökulma, kun miettii, että minkälaisia asuja sieltä löytää, kun pikkasen kävely eteenpäin, semmoisia, joihin harrastajat on oikeasti käyttänyt tunteja, kuukausia, ja sitten näytetään vaan sellaisia, mä ostin tämän vitosella kirpparilta tämän takia, sitä housut mä sain äidiltä ja tää on niin hieno. Niin, oliko sulla joku kysymys tähän? Ei valitettavasti, kommentti vain. Joo, no siis mä voisin vaan sanoa siinä niin kuin tohon vastakommenttina, että mä voisin sanoa, että se on sit ollut tosi laiska toimittaja, joka ei ole ilmeisesti, niin kuin, että hänen oma käsityksensä cosplaysta on jotakin niin kuin verrannollista tämmöiseen niin kuin aikuisten naamiaispukeutumiseen tai sitä, että no vitsi, meillä on teema sit mistä mä saan niin kuin leopardikuvioisen paljettimekon vitosella. Tyyppisesti. Seuraava kysymys tänne päin. Niin, noista kaikista jutuista, mitä sä mainitsit, mä löysin aika paljon yhtenevästi tuohon Airsoftiin ja etenkin siihen, miten se on suhtautunut julkisuuteen melko lailla niin kuin pysymällä erillään siitä. Että siitähän yleensä kirjoitetut jutut on tullut ampumistapausten jälkeen, just viimeisin oli Hyvinkään jälkeen, missä se poika ilmeisesti oli harrastaja. Ja siitä sitten kirjoitettiin, että onko tää, kouluttaako tämä militantteja, onko nämä sotahulluja, opettaako nämä niitä ampumaan ja näin päin pois. Niin, ja Antti tuossa mainitsi puolustusvoimat, mutta sitä ei sitä ikinä siinä mainita syystä tai toisesta. Mutta niin, onko, mitä luulet, onko se toimittajien ikä, koska mä oon ainakin oman ymmärryksen mukaan, ne on aika, lehtitoimittajat aika iäkkäitä, niin luuletko, että se ikä siinä vaikuttaa siihen juttujen laatuun, että siellä ei ole nuoria toimittajia, joilla saattaisi olla vähän tuoreempi tai erilainen näkökanta siihen? Kyllä se saattaa vaikuttaa, koska niin yhdessä mun, siis mulla on tästä niin kuin ihan niin semmoisia, että niin kuin yhdessä työpaikassa, jossa mä itse olin ja niin kuin sit tämmönen keski-iän jo reippaasti ylittänyt rouva laitettiin sitten niin kuin nuorisoa käsittelevän aiheen juttukeikalle. Ja se sai siitä jotenkin niin, kuin niin negatiivisen myllytyksen aikaiseksi siitä jutusta, että niin kuin just tätä perus, että nuoret käyttäytyy huonosti ja ei ne oikein viitti tehdä mitään. Ja ne on vähän laiskoja ja lihavia ja ne vaan makaa kotona ja dataa ja raapii mahaansa. Et kyllä mä niin kuin veikkaan, että sillä on vaikutusta, mutta toisaalta kyllä mä tiedän myöskin hyvin paljon nuoria toimittajia, jotka osaa olla ihan yhtä umpimielisiäkin. Joo, seuraava kysymys. Kuinka paljon se taas on haastateltavien vastuu siinä, että ei saa edes olla niin kuin liian naivi tai niin silmäinen sen suhteen, että mitä toimittaja on kirjoittamassa. Että jos nyt on harrastaa semmoista tosiaan vähän tämmöistä valtaväestön näkökulmasta oikeasti semmoista kyseenalaista, tai siis ei kyseenalaista, mutta niin kuin erilaista, eksoottista harrastusta, niin jos lähtee täysin avoimesti sillä kertoa, niin kuin kertoisi omille fanityypeilleen siitä, niin onhan silloin ymmärrettävää, että se kirjoitetaan kaikki ja tartutaan niihin kohtiin, mitkä se kiinnostaa lukijoita. Että tavallaan, olisiko niin kuin haastateltaville jonkunlainen ohjeistus kautta koulutus, että vähän niin kuin mediakäyttäytymistä? Joo, no itse asiassa mä muistaakseni Desukonissa 2009, kun puhuin tästä aiheesta, niin puhuin myöskin siitä, että miten niin kuin haastateltavilla on joko tapana vähätellä itseään tai sitten esimerkiksi niin kuin
muistaakseni jonkun Finkon jutun yhteydessä ne puhuu niin hirveätä nörttijargonia, että siitä jutusta ei saanut niin kuin mitään selvää yhtään kukaan. Niin tota, siis kyllä tietysti, niin kuin, että jos mietitään, että niin kuin kuinka puhua toimittajalle, niin tietysti niin kuin, että en usko, että niin kuin kukaan teistä haluaa niin kuin läväyttää täysin tuntemattomalle ihmiselle, joka vielä niin kuin edustaa joukkotiedotusvälinettä, niin haluaa läväyttää sitä niin kuin kaikista mehukkainta fetissikomeroaan auki. Niin no Jussista en kyllä tiedä, mutta niin tota, siis sillä tavalla, että ikään kuin, niin kuin hyvä tota, niin ohje voisi olla, että jos selittäisi jollekin asiasta kiinnostuneelle sukulaiselle tai kaverin kaverille tästä asiasta, niin semmoisen filterin läpi tietysti, että totta kai toimittajatkin on ihmisiä, ja toimittajissakin voi olla niin kuin ihan yhtä massiivisia nörttejä kuin kaikki me täällä, mutta kannattaa kuitenkin niin kuin tunnustella sitä tilannetta, mutta kuitenkin sillä tavalla, että menemättä niin kuin täysin jäihin, koska sitten se on molemmille myöskin äärimmäisen kiusallista. Voin kertoa tällaisen ihan oikean esimerkin tällaista ohjesäännöstä Lolita silloin, kun se oli kaikista mielenkiintoisinta tiedotusvälineiden mielestä tässä muutama vuosi sitten, silloin kun Hesari esimerkiksi teki tämän ison jutun Turun Sanomien viikkoliitteessä, oli myöskin iso juttu, jossa oli mun photoshopatut polvet kannessa. Kiitos, niissä on oikeasti arvet. Mutta tota, Terbleen, joka on siis suomalaisten Lolitojen foorumi, niin kehitettiin ihan tällainen ohjesääntö, mistä puhutaan yhteisesti. Päätettiin esimerkiksi, että jutuissa ei sitten puhuta erololitasta mitään, joka on yksi Lolitan alatyyli ihan siksi, että me ei vaan haluta selittää, joudutaan muutenkin aina selittää, että joo, tämä nimi, no se ei tarkoita mitään pornoa, me ei tehdä tätä niin kuin minkään pornon takia, meillä ei ole mitään sugar daddyä, jotka ostaa meille nämä vaatteet, joiden kanssa me harrastetaan seksiä. Ja, tota, Jussi ei ole koskaan ostanut minulle yhtä ainoakaan Lolita-rättiä, olen kaikki omilla rahoillani kustantanut, huono aviomies. Tällainen ohjesääntö joka tapauksessa tehtiin, ja sitten yhden tällaisen India Lolita-brändin pyörittäjä, suomalainen tyttö siis, loukkasi sitä omassa lehtijutussaan, jossa kerrottiin hänen yrityksistään puhumalla erololitasta ja siitä, mitä hän tykkää ketjuista, niiteistä, nahasta ja vähän tällaista fetismeiningistä, minkä se nostettiin hirveän äläkän, koska me sovittiin, että näistä jutuista ei puhuta, ettei medialle tule se kuva, että Lolita on vaan pornoa, minkä jälkeen tämän brändin julkisuuskuva Lolitojen silmissä meni silleen brrrr näin. Hieno esimerkki, vähän pitkä, tulipahan kerrottua. Kiitoksia. Arvostamme tätä. Näinkin voi siis tehdä, mutta mä en jotenkin usko sitä, että Suomen animeskenne saisi aikaiseksi mitään tämmöistä juhlallista julkilausumaa, että näin me lausumme medialle tärkeitä asioita meistä itsestämme. Toisaalta heitän nyt haasteen. Tehkää sellainen. Yes. Tämä viimeinen kysymys otetaan sieltä ennen kuin lopetetaan. Kommentoidaan, että jos me tehdään tällainen mediasääntö, niin sovitaanko, että mistään negatiivista ei puhuta sillä, että ei niin kuin kellekään tulisi paha mieli, niin oh wait. Oletteko yhtään vertailua, että miten tämä aihetta käsitellään ulkomaisissa valtamediassa, esimerkiksi amerikkalaisessa tai japanilaisessa lehdistössä? Jenkkimediaan on jonkin verran perehtynyt, ja tota, siellä niin kuin, hitsi kun tuo spotti häikäsee, minua häiritsee, että mä en näe, kenelle mä puhun. Tota, tosiaan niin kuin jenkkimedia, niin jonkin verran on siihen perehtynyt, mutta en mitenkään ihan hirveästi. Ja tota, se on hyvin lähentelee niin kuin tätä suomalaista suhtautumista, että on niin kuin tämmöistä äimistelyä, sitten on näitä asiallisia juttuja ja sitten on niin kuin näitä muutamia ylilyöntejä, mitkä nyt niin kuin Jenkeissä ja Kanadassa ehkä on eniten keskittynyt näihin, kun siellä on boostattu tyyppejä lapsipornon hallussapidosta ja sitten se lapsiporno on ollut kuin gas piirrettyä. Ja näin, mutta niin siitä en sen tarkemmin osaa sanoa. Ja sitten Japanissa siellä niin kun tämmöisellä animen ja mangan fanittamisella on tosi huono julkisuuskuva, ainakin ollut tosi pitkään. Nythän siitä on niin kun tullut vähän positiivisempi juttu, kun on huomattu, että hei, me voidaan tällä positiivisesti mainostaa meidän omaa maatamme ulkkareille ja sitten tuo tänne rahaa. Mutta esimerkiksi tosiaan termillä otaku on Japanissa, kuten kaikki varmaan tietää, sillä on tosi huono klangi. Ja tämä niin kuin kaikki juontaa juurensa, no ylipäätään niin kuin siihen ajatteluun Japanissa, että
tämmöinen on niin kuin jotenkin epäsosiaalista käytöstä ja näin, mutta kun siellä on ollut sit näitä niin kuin tapauksia, että tämmöisiä pedofiiliraiskaajia ja murhaajia, joiden kotoa on sit löytynyt niin kuin kaikki reifigut ja tyynylit ja kaikki mahdolliset, ja sitten niin kun japanilainen media ja erityisesti niin kuin tämä japanilainen lööppilehdistö on huomattavasti tietyllä tavalla verenhimoisempaa kuin mitä se on Suomessa, niin se sitten niin kuin Japanissa kehitetään todella helposti ja todella taitavasti tämmöisiä moraalisia paniikkeja. Et siellä tavallaan niin kuin ehkä voisin jopa sanoa, että Japanista on vaikeampi löytää tämmöisiä ihan puhtaan asiallisia juttuja tästä asiasta. Mutta sitten toisaalta Japanissa myöskin animen ja mangan kuluttaminen on niin normaali asia, sitä tekee ihan kaikki, että tuskin siellä niin kuin siitä, että hei, tyyppi ostaa mangaa, niin ei siitä kukaan tee lehtijuttu, ellei se joku taloussivun olemme nyt huonostuneita, kun painoteollisuuden menekki on tässä neljänneksessä romahtanut aivan kauheasti. Jes, kiitoksia. Mulla on vielä viimeinen kysymys. Sä oot näiden toimittajien kanssa jutellut, niin onko ikinä tullut sellaista kommenttia, että harrastelut tai yhteyttä, että ei saa tehdä juttua, koska muuten joku saa tietää tästä meidän hienosta harrastuksesta, kun se on niin kuin hipsteriys on paras. En mä tommosen otteella niin kuin törmännyt, että ei saa tehdä juttua, mutta tota, niin kyllä mä siis tiedän ihmisiä, jotka on silleen, niin kuin, että en mä halua puhua tästä millekään siis niin kuin valtavirran medialle. Että sehän tarkoittaisi, että joku tietää, että mä harrastan tätä ja niin kuin, että joku muu saattaisi ruveta ehkä tykkäämään tästä tosi obskyyristä taidemangasta, mitä mä tykkään lukea. Näin, mutta en ole niin kuin sinällään törmännyt siihen, että ei saisi tehdä.